Iivo Niskanen, millä tunnelmilla lähdet maailmankapin avaukseen Rukalla? Tietenkin jännittyneet tunnelmat, että kyllä Ruka on semmoinen paikka, missä sitten kaikki puheet tulee realisoidaan tulokseksi, että siinä mielessä oikein kiva tulla taas ja aloittaa maailmankapkausi Rukalta. Jätä tänä vuonna sprintin väliin täällä Rukalla. Aiotko osallistua muihin sprinttikilpailuihin tällä kaudella? No, ohjelmassa on paljon minitoureja ja toureilla on sprinttiä paljon, niin totta kai se on välttämättömyys, mutta nyt tällä kertaa en halunnut, kun ei ole kilpailuvaatuisia vetoja lumella vielä niin paljon, niin riittää avata kisakausi sitten maailmankapin osalta tällä sunnuntaina, että pyrkii tekemään siinä paremman tuloksen sitä myötä. Miten nämä Rukan ladut sopii sulle? Totta kai ne on yhdet parhaista, että mistä tykkää. Täällä on sopivaa haastavuutta ja kenenkään ei tarvitse spekuloida sillä, että hiihtääkö kukaan ilman pitovoiteita. Että siinä mielessä huippuladut perinteisen hiihto. Radasta otettiin Impivaaran pätkä, eli yksi ratkaisun paikoista pois. Miten se vaikuttaa kisaan? Lyhyempi lenkki, niin porukkaa varmasti kasaantuu enempi letkoihin ja sitä myötä tullaan näkemään vauhikkaita junia matkalla, mutta en näe, että haastavuudeltaan sillä lailla suuresti on kuitenkaan merkitystä, että nyt hiihetään sitten neljäs kierros aiemman kolmen sijaan ja lyhyempää lenkkiä, mutta nousuja tulee kuitenkin ihan yhtä lailla. Kiitos Iivo. Kiitos.